Edustan tämmöistä firmaa ja tuotetta kuin Oura. Meidän logo on tuo foneettinen ääne O. Ja meidän tuote on tämmöinen sormus ja me ollaan tätä viimeistelemässä tuotekehitysvaiheessa ja syksyllä pitäisi olla tulossa sitten myyntiin tämä tuote. On syytä muistaa, että tämmöinen hyvinvointimuutos, niin sen tekee se ihminen itse eikä tämmöinen tuote. Mutta me pyritään tukemaan ja auttamaan. Tämä sormus niin ei värise eikä välky, tätä ei tarvitse taputella eikä muuta. Se yritetään olla mahdollisimman vähän tämmöinen gadget. Sitten tuo mobiiliapplikaatio sitten toimii sitten näyttölaitteena sitten, kun sulla on tilaisuus katsoa. Joko sillä tavalla, että pysähy katsomaan, että mikä tilanteeni on nyt aamulla tai illalla tai muuta. Mä oon tässä firmassa, kun se on startup-yritys, niin kaikkea tutkimusapulaisesta tommoseksi tiedeviestinnästä vastaavaa ja tiedeyhteistyötä vastaavaa, niin kaikkea tehtävää. Mä aikaisemmin olin Polar Electrolla melkein 18 vuotta. Mä olin siellä principal scientist-tittelillä, eli mä niistä algoritmeista vastasin, että jos te olette käyttäneet tai loopia tai V800, niin aika pitkälti ne aktiivisuusalgoritmit on siellä tutkimuspuolella kehittänyt ja miettinyt, ja sitten myöskin se training load ja recovery-algoritmi. Niin, mutta sitten mä innostuin lähtemään tämmöiseen, motivoi tämmöinen uusi tuoteidea. Suomi on kuitenkin tässä wearable-puolella niin ihan uraanurtaja ja pioneeri, että Polar Electro aloitti 1977 ja vuonna 1984 oli jo ensimmäinen tietokone PC-softa, tai mitä oliko ne PC-tä silloin ne, ja langaton tiedonsiirto heti alusta asti. Et se on oikeastaan luonut tämän koko wearable-segmentin, joka nyt sitten on saanut jalansijaa tosi paljon. Ja sitten nämä aktiivisuusmittaukset erityisesti on tehnyt, ja varmaan se Nike Fuel Bandi aloitti kuitenkin sen ranteen vallotuksen niin kuin oikeasti, ja sitä kautta tämmöiset, että minkä muotoinen ja se on se mittalaite, niin, ja onko sitä kivaa pitää, niin sillä on tosi iso merkitys kuitenkin viitaten siihen, että se sormus se tuote, niin se kuitenkin kaikki tämä osaaminen on ollut niin kuin Suomessakin jo kymmeniä vuosia, mutta vasta sitten kun oli tämä muototekijä ja semmoinen, että sitä on mukava pitää, niin vasta sitten se niin kuin löi läpi. Meillä on kunnianhimoinen tavoite, että me edustettaisiin kaikkia näitä kolmea, eli tyyliä ja designia, sitten teknologiaa ja ihan tieteellistä luotettavuutta. Tuote tulee, tätä sormusta, niin se tulee valkoisena ja mustana. Se on keraamia, täysin vesitiivis, täysi. Sillä tavalla, että sitä nyt pitäisi pystyä menemään uimaan ja saunaan ja joka paikkaan. Se on saatu tämä sama design, tämä on Harri Koskisen suunnittelema. Niin naisten ja miesten kokoihin, niin kuin nuo USK 6-13. Niin siinä on sellainen optinen sykemittaus kuitenkin, joka kuluttaa aika paljon virtaa. Niin se pitää kuitenkin ehkä 2 päivän välein sitten ladata. Että mielellään vaikka aamutoimien aikaan tai iltatoimien aikaa sitten lataa sen, niin se puoli tuntia vähintään tarvitaan siihen, niin se pitäisi olla semmoisella paikalla, että sitä vihtisi pitää näkyvillä. Niin se on suunniteltu tuommoinen laturi, että se voisi olla pöydällä ja se näkyy se sormus siinä, että se on aika tärkeä. Sitten se applikaatio, niin me toivotaan, meillä on tavoite saada se puhumaan niin kuin ihmisen lailla.
Se on varmaan softakoodarit pystyy sitä miettimään, että mitä kaikkia triggereitä sinne pitää laittaa, että minkälainen viesti milloinkin tulee ja missä mielialassa se Kristian osaa kuvitella, että mikä se motivaatiotilanne on sillä kuulijalla, että mitä se on valmis nyt, minkälaisia toiveita tai siis suosituksia sille voidaan just nyt antaa. Se on tosi haasteellinen. Aika uusi, sellaisia ei kovin paljon ole, tällaisia käyttöliittymiä. Mutta me toivotaan kuitenkin, kun mitataan kuitenkin siis päivän aktiivisuus ja yöunen laatu, niin se on kuitenkin aika hyvin on se kontekstitietoisuus saatavilla, että missä nyt niin mennään. Että ne saa sillä oikeaan aikaan niin liittyen sen käyttäytymiseen, niin synkronoitua ne viestit. Tuossa on joku taiteilija sitten suunniteltu, miltä se voisi näyttää Apple Watchilla myös, että se ne pääviestit. Eli tässä päätasolla olisi vaan näitä sanallisia viestintöjä ja sitten tuommoisia trendikäyriä, että mihin suuntaan ollaan menossa. Ja sitten tuommoisia yksinkertaisia graafeja, mikä tilanne. Että jos niin kuin päivän tavoite on 4,1 mailia, tätä on USAssa esitetty, niin nyt olet menossa 4 mailissa. Olet istunut 4 tuntia. Ja tosiaan kysyttiin jo sitten sitä, että no mitä se mittaa, niin se on aika hieno kuitenkin, puhuttiin sitä teknologiastakin, että tavoitteena, niin aika hyvin saatu kuitenkin miniatyrisoitua asioita tonne sormukseen. Eli siellä on 3D-kiihtyvyysanturi, siellä on lämpötila-anturi ja sitten siellä on se optinen mittaus. Se ei mittaa happisaturaatiota, se tarvitsisi vielä toisen ledin, mutta se on niin vaan tekninen seuraava steppi olisi ottaa mukaan happisaturaatio. Mitä me saadaan, niin elämän rytmit sillä kiihtyvyysanturilla. Milloin herännyt tuosta graafista, niin kuin heti näkee, että kun pannaan 7 päivää peräkkäin, niin siinä näkyy tällä ihmisellä myöhäisemmät viikonlopun päivät, lauantai, sunnuntai ja suhtkot tasaisempi tuo viikon rytmi. Sitten näistä raakatiedoista pitää saada sitten selville ja informoitua, että mitä sille oikeasti kuuluu sille ihmiselle. Onko se väsynyt vai freesi vai onko sillä univelkaa? Onko tänään semmoinen päivä, että kannattaa haastaa itseä, että on niin hyvä päivä esimerkiksi kunnon kehittämisen kannalta, vai onko nyt semmoinen hyvä päivä ottaa iisimmin ja rauhoittua, ja varsinkin illasta. Kyllä kai se yleensä ihmistä kannattaa mieluummin kuitenkin kannustaa niin jaksamaan se päivä ja sitten iltaa kohti rauhoittamaan, ja koska se on se pääasiallinen palautumisen aika on kuitenkin se yö. Ja sen takia se, mitä illalla teette ja miten valmistaudutte siihen yöuneen, niin se on tosi merkittävä asia. Joo, kyllä se mä itse ajattelen, että kaikki tutkimukset, puhutaan siitä asiasta, että onko istuminen tappaa, niin lainausmerkeissä. Sehän on lähtenyt siitä ne tutkimukset ensiksi, että kyselytutkimuksista, että television katsominen, jos sitä tulee, mitä enemmän sitä on, niin se kuoleman riski on isompi. Siitä on lähdetty liikkeelle. Sitten on tullut taas nämä kiihtyvyysanturit. Ja niillä on sitten katsottu, että okei, niillä on kans, mutta vähän lievempi. Vähän lievempi ne riskikertoimet tulee, eli sillä perusteella, että kun on paljon sitä matalaa aktiivista, joka assosioituu voimakkaasti istumiseen. Joo, mutta edelleenkin sillä on negatiivinen se terveysvaikutus. Siitä huolimatta, että olisi liikunnallisesti aktiivinen. Okei, eli kyllähän se on jonkun verran tilastollista, että se on se aktiivisuuden määrä tosiaan täydessä levossa on kutakuinkin 0. Ja sitten istumisessa se on hyvin vähän ja seisomatyössä se on vähän suurempi. Mutta sitten on näitä tiettyjä yksittäisiä tilanteita, jossa hyvin aktiivinen makuasennossa oleminen niin menee istumiseksi ja hyvin passiivinen seisominen
niin kuin tulkitaan kanssa istumiseksi. No nyt jos ajatellaan, niin mä tulisin vähän sieltä mittaustekniikan puolelta, niin jos ajatellaan sitä, että jos se mittalaite pannaan tänne kehon painopisteen lähelle, vaikka tänne vyötärölle, tai se pannaan kätteen, niin totta kai se, että se on niin kuin täällä kädessä, niin sehän korostaa nimenomaan niitä hyperaktiivista tyyppejä, niin kuin, että eli se mieluummin, kyllä se kuitenkin, jos jotain, niin kyllä se kuitenkin yliarvioi sitten taas sitä, koska ei se ole kuitenkaan koko kehon liikettä. Mutta tosiasiassa aika monet tämmöiset hyperaktiiviset ihmiset, niin kyllä ne niin silmäkin näkee, että kyllähän ne niin vähän niin kuin hoikan puoleisia tuppaa olemaan. Se, että me mitataan sekä se päivä että yö, niin se antaa niin kuin mahdollisuuden nähdä sitä, että niin löytää niitä tekijöitä, joko niin, että ihminen itse löytää tai ne meidän algoritmit löytää, että mikä siinä päiväelämässä on vaikuttanut siihen yöhön ja mikä siinä yöelämässä on vaikuttanut siihen päivään. Koska oikeasti niin iso osa, esimerkiksi ne, jotka haluaa kuntoa parantaa, vaikka kuntosalilla, niin ne hormonit, jotka tarvitaan siihen anabolisiin prosesseihin, niin nehän suurelta osin erittyy yöllä. Niin pitää tietysti huolehtia siitä, että se hyvä yö, että oikeasti saisi ne kuntovaikutukset, joita lähtee sen salille hakemaan, niin ne kuitenkin oikeasti enabloituu sitten yöllä. Ja sitten taas toisaalta, jos nukkuu huonosti, niin tuossa Kristian puhuu siitä, että miten se päätöksentekokyky muuttuu sitten ja ne perusteet muuttuu sitten illalla. Eli se, jos nukkuu huonosti, niin muuttuu perusteet, miten päättää, että mitä mä syön, mitä mä teen illalla ja muuta. Niin ei elämäntapaan muutokset oikeasti onnistu, jos on nukkunut huonosti. Kahdesta syystä, että oma käyttäytyminen muuttuu ja sitten hormonitoiminta muuttuu. Niin tämä on niin tosi. Ja sitten tosiaan, että kun se ihminen itse on se, joka ratkaisee, eikä tämmöinen tuote, että mitä tapahtuu. Mutta tämä tuote voi herättää tietoisuutta näistä asioista. Ja sitten voisi olla lähteä liikkeelle, että mä oon tämmöinen tyyppi. Ja sitten vähän niin kuin puoleksi hyväksyy sen, että mä oon tämmöinen tyyppi. Ja sitten niin kuin voi lähteä miettimään, että mikä on se juttu. Että kun näkee, että hei, mulla on nyt tämä mun readiness tälle päivälle on vähän huono. Ja sitten näkyy siinä applikaatiossa ne kontribuuttorit, positiiviset tai negatiiviset, mitkä tekijät, tämä mittari on mitannut nyt, että sulla on tukemassa sun hyvää readinessia ja mitkä taas on haastamassa sun readinessia. Niin sieltä voi kenties vähän poimia, että okei, että mulla on tämmöiset näin, ja sitten voi katsoa vähän historiassa taaksepäin, että tuossa 3 päivää sitten tilanne oli vähän parempi, että mitä mä tein silloin toisella lailla, ja voi lähteä kelaamaan, että mitä mä voisin muuttaa. No sitten tosiasia on, että vaikka kuin nämä tiedetään, että miten kannattaisi elää, ja vaikka me tässä yhdessä on puhuttu ja nyökytellään ja ollaan samaa mieltä, niin taas eilen illalla niin mä kirjoitin tietokoneella 12 asti ja tiesin, että täällä on tämän tärkeä esitys aamulla. Siis ei, hyvänen aika. Niin mutta uskon, että kun tietoisuus lisääntyy myöskin tämän tuotteen kautta, niin kyllä se auttaa. Ja elämäntapaan muutokset on hitaita, niin mutta kun saa välineet sit seurata sitä omaa muutosta. Ja jos, en tiedä, löytyykö sitä anteeksi antoa, mitä pyydettiin, sitä tarvitaan kanssa. Eli me ajatellaan, että ensimmäiseksi meillä on tärkeintä, kun nykyään nämä tuotteet on semmoisia, että ne softaa voidaan päivittää, että meilläkin jo toimii semmoinen, että mobiiliaplikaation tulee softapäivitys ajalla ja sen mukana tulee sitten se firmispäivitys sitten sormukseen useimmiten. Niin tämäkin mahdollistaa jatkuvan kehityksen. Ja aivan ensimmäiseksi me halutaan, että tämä uni tulee, luotettava unen analyysi tulisi joka aamu. Se olisi meillä se ensimmäinen. Joo, ja mä oon sitä kehittänytkin puolisen vuotta, käyttänyt siihen aikaa. Ja mulla tulee siitäkin vähän. Mutta se on tärkeämpi, ihan semmoinen pikkuinen juttu vaan, että mä oon kaikille sitä joutuu tässä, mutta makuuhuoneeseen laittanut sitten semmoisen riistakameran nyt muutamaksi yöksi nähdäkseni, että ei täältä se on. No kato, vaimolla
No vaimikin on jotenkin sillä messissä niin henkisesti tässä. Hänelläkin on niin kiinnostusta näihin juttuihin ja se voi panna pois päältä. Niin oikeasti ei tullut ajatelleeksikaan, että minkälainen aika se yö on. Ja kuin merkittävä aika 1/3 elämästä, niin sitä niin pääsee, niin senkin, vaikka se vaan näkee sitä videokuvaa, niin siinä on infrapunan valolla se ottaa sen se ei häiriä sitä nukkumista, se lisää sitä tietoisuutta, että tosissaan, että hei, että miten minä vietän tämän tärkeän osan elämästäni ja miten minä huolehdin, niin kuin sitä sanotaan semmoinen termi kuin unihygienia on teille tuttu, että miten mä huolehdin siitä. Niin kaikki tämmöiset asiat. Niin en mä tiedä, kehtaako sanoa melkein, että suosittelisin tuommoista, jos on mahdollista, niin se oli niin kuitenkin avaava kokemus sen riistakameran käyttö. Se oli semmoinen, että se aina ottaa sen videopätkän, kun liikahtaa. Huomasitko sitä, että kun asensit riistakameran makkariin, että vaikuttiko se, että tiedosta, että tarkkailet unta, niin rauhoittiko vai mitä se teki sun unen laadun tai yökäyttäytymisen? Kato, kun laittoi se sormuksen, niin sehän niin ensimmäiset puoli tuntia sen niin tiedosti, että hetkinen, että miten mä, missä asennossa mä oon. Ja se vaikutti, mutta se tapahtui siis silloin puoli vuotta sitten, tuli se. Ja sitten se unohti. Ja looppiahan mä oon käyttänyt aikaisemmin käytännössä yölläkin. Se on ensiksi se saattaa tiedostaa, että hei, mulla on nyt tämmöinen uusi laite tässä, sitten se unohtaa. Sitten siinä kamerahommassa, kun se kuitenkin sitten tottui siihen, että pani sen päälle siinä vaiheessa, kun oikeasti ajatteli, että nyt mä alan nukkumaan. Niin se ei varmaan ekaa yönä vaikutti, mutta sitten se... Niin, sitten se... Ei, kato, kun se aluksihan kun se panee päälle, niin se 15 sekuntia tässä sillä se valaisee, mutta sitten me puhutaan riistakamerasta, se oli niin ehkä mielenkiintoinen pikku detaali tässä sivussa. Ei, mä tein sitä varmaan 1-2 viikon ja nyt se varmaan sitten on. No niin, tässä on näitä unen vaikutuksia sitten listattu seuraavassa diassa, että se on mulle, kun mä olen aikaisemmin ollut tuolla vähän liikuntatieteitä lähempänä, niin sitä on mielikuvissa ajatellut, että se on se liikunnan aktiivisuus, joka tuo niitä monia terveyshyötyjä. Niin sitten kun siirryin vähän tähän unien puolta tutkimaan ja lueskelin niitäkin julkaisuja ja kirja-artikkeleita, jotka kertoo. Ja sitten mä huomasin, että hei hetkinen, että täällä on melkein täsmälleen samat huonot terveysvaikutukset huonolla unella kuin mitä on vähäisellä liikunnalla. Eli nämä kaikki metaboliset oireyhtymät, verenpaineet, tauti ja diabetes, tämmöiset elintasosairaudet, niin ihan samat. Ja sitten unipuolellahan on nyt tunnustettu, Sleep Medicine on tunnustanut, että hei, että he on itse asiassa vähän epäonnistunut tässä viestinnässä, että kuinka tärkeä se uni on ja miten vaikutus. Ja sitten itse hoksasin tosiaan esimerkiksi tämän hormonaalisen yhteyden, miten uneaikaiset hormoneritykset muut, miten ne tukee niitä kuntovaikutuksia ja miten ne sitten uni tukee sitten niitä päätöksiä, elämäntapapäätöksiä erityisesti illalla, kun ollaan väsyneitä, niin tai jos on unen puutetta, niin sitten hoksaa, että nämähän liittyy täysin toisiinsa. Me aiotaan yrittää näyttää nämä unenvaiheet niin kuin tämmöisessä hypnogrammissa. Että just sen takia, että me pystyttäisiin linkittämään ne niihin hormonaalisiin asioihin ja muihin. Ja mä oon siellä tehnyt tätä algoritmia sinne. Tässä näette nyt sinisellä on meidän algoritmeilla tehty päätelmä. Tämä on vain yksi esimerkki. Tämä ei ole edes paras, mutta ei tämä kyllä ole mikään huonoinkaan. Ja sitten punaisella on sitten, mitä on tämmöinen uniteknologit Unilabrassa määritelty. Tämä on Unilabrassa mitattu yö. Eli siinäkin on varmasti vaikuttanut siihen. Niin tämä on kun katsotaan ihan puoli minuutilta käydään läpi, niin 70% ajasta me päästään samaan tulokseen. Mutta sitten kun ne virheet, ne tulee sitten molemmin puolin, eli REM-uni sekoittuu valveeseen ja kevyeen uneen, ja kevyt une sekoittuu REM-uneeseen ja syvä uneen, niihin naapuri univyöhykkeen, mutta 70% ajasta. No kutakuinkin kaikki univaiheet sen 70%
niin kuin tarkkuudella menee se oikein. Eli sitten tässä ei ole vielä käytetty semmoista niin kuin jälkianalyysiä, että hei, että yleensähän muuten unessa on 90 minuutin syklit. Ja yleensähän REM-uni ei tule heti siinä syklin aluksi, vaan se tulee siellä lopuksi. Ja tämmöisillä niin kuin ehdoilla vielä voisi Ja tämä ottaa nyt huomioon sen infrapunamittauksella mitatun pulssimuodon, sen vaihtelut ja se laskee myöskin ne interbeat-intervallit ja niiden vaihtelut, että ottaa sieltä se hengitys, tai sen sukuisen hengitystaaju ja sen tasasuuden sukuiset parametrit sieltä esille. Ja siinä on semmoinen machine learning tekniikoihin kuuluva tämmöinen LDA classifier, niin semmoisella mä sen olen suunnitellut sen algoritmin. Olen vähän verrannut kirjallisuuteen, niin tämmöistä optista mittausta ei ole aikaisemmin juuri käytetty, ettei löydy niin referenssejä, mutta EKG-perusteista on käytetty. Aktiivisuuden osalta me sitten tarjotaan suurin piirtein samaa tarjota, mitä nämä aktiivisuusmittarit. Et mä voin sen varmaan aika nopeasti mennä, mutta ihan semmoisena ajatuksena, että tuolla tieteiden puolella aluksi epäiltiin, että voidaanko ranteesta saada yhtä tarkastikkoa vyötäröltä, niin mä oon itsekin silloin tein Polarilla ollessa, tää on yhdestä tiedeesityksestä, niin ihan kovaakin tutkimusta, että verrattain tarkkaan päästään, että vähintään oikeastaan yhtä hyväänkö täältä, mutta pitää olla vain erilainen analyysi. Että ne perustutkijat oli käyttänyt samaa, että pitää olla vähän erilainen analyysi tänne ranteeseen. Että ei voi olettaa, että samat algoritmit, niin kuin ne aluksi kokeili, että ne vaan mittasi niin kuin kiihtyvyyden määrää ja integroi sitä. Sitten tästä liikunnan määrästä vaan, että mikä se on se sopiva liikuntamäärä, niin oikeasti ne edut kasvaa, mitä enempi sitä on. Tuo alaimman vaaka-akselin te voitte korvata niin kuin kilometreillä, että paljonko kilometriä liikuttaa viikossa. Niin suositus on tuommoinen tuossa 10 kilometriä molemmin puoli. Niin, kato kävelyähän ne suosittelee nuo lääkärit. Ja kävelet puoli tuntia useampina päivinä viikossa. Niin 2,5 tuntia kävelyä, se on vähän yli 10 kilometriä. Niin eihän se tunnu aivan hirveältä, senhän voi käydä kerralla. Niin kuin siis semmoinen, joka on fitness-puolen ihminen. Mutta edut niin kumuloitu. Sitten jossain tuolla tulee, se, että sitä vähän voi olla jo liikaa, että voi lisääntyä vammat ja jos on muukin elämä haastavaa, niin voi kuluttaa kynttilää molemmista päistä. Mutta no, niin kuin tavallisille ihmisille, niin ei ole mitään semmoista kynnystä, että näin paljon pitää olla. Aina jos sä pystyt vähän lisäämään, niin se on parempi. Kannattaa. Sitten mä itse tein tästä vähän mielenkiintoista laskelmaa sitten itse, että miten se, tämä on siis vaan tuon edellisen kuvan, mikä se on, räpätty auki, niin että jos miten hyvin sä saat takaisin sen ajan, minkä käytät liikuntaa, niin kuin sitten elämän lopussa, niin kuin tilastollisesti, tuossa oli, että tuossa on se viikoittainen kilometrimäärä, ja sitten jos mä kävelen, tuossa on se suositusten mukainen määrä niin kuin aina punaisella ruudulla. Jos mä kävelen, niin mä saan sen niin kuin 3-kertaisena sen ajan takaisin elämän lopussa, ja jos mä juoksen, hölkkään tai pyöräilen, niin mä saan 8-kertaisena, jos mä juoksen, niin mä saan 10-kertaisena takaisin. Mutta ajattele, jos sä sen sijasta et tekisi yhtään mitään, niin kävisit 2,5 kilometriä viikossa niin juoksemassa, niin saisit 20-kertaisena takaisin sen ajan. Niin tämä niinku ehkä motivaatiotekijänä, niin kaikkein tärkeintä olisi se, että harrastaisi vähän sitä liikuntaa. Silloin saa niinku kaikkein suurimman niinku return of investment. Sille. Elikkä, ja tämä on nyt siis vaan laskennallinen tilastollisen esityksen pohjalta. Että tätä ei ole niinku kukaan testannut oikeasti, että jos mä teen näin, niin siinä menisi liian kauan tämän testaamiseen. Mutta niin laskennallisena ajatuksia herättävänä tapana, niin näin se niin kirjautuu auki tuo, mitä siinä tutkimuksessa käydessä oli kirjoitettu. Kaikkein tärkeintä olisi, että se liikunta löytäisi paikan sun elämässä ja edes vähän.
Mutta mä en tiennyt, Kristian, sun esityksestä, mutta tämä on vuosi sitten kirjoitin tämän kalvon. Eli ole joustava lyhyellä tähtäimellä, mutta älä pitkällä tähtäimellä. Niin strategisissa asioissa ei pidä olla lipsua, mutta sitten tästä on jo puhuttu. Me uskotaan, että uni, fyysinen aktiivisuus vaikuttaa kokonaisuutena. Ja meidän tavoitteena ei ole antaa teille lisää numeroita elämään, vaan niin vinkkejä niin, että me voisimme kertoa joka aamu, mikä on valmiutesi tähän päivään ja niin, että voisit parantaa oman elämäsi kapasiteettia, henkistä ja fyysistä suorituskykyä. Kiitos.